Morjesta vaan. Jaha, uusi video tulos. Tästä pari päivää sitten kun otettiin kaverin vene, kumivene, laitettiin vesille lasku kuntoon ja nyt huomenna meillä olisi tarkoitus lähteä jo, niin perhana mä oon vähän myöhässä, mulla on niinku tässä, niin huomenna tehdään pieni retki näitten kanssa, niin pääsette mukaan vähän seuraamaan ja katsomaan hienoa saaristoa ja pari kivaa paikkaa. Ja ollaan lähtö valmiina kohti. Käydään vaan kamat laitetaan kyytiin mukaan ja sitten lähdetään. Meillä ollaan varusteet kunnossa, niin pannaan vauvahattu päähän ja mursun viikset törryttää perhana. joo, kyllä ne törryttää hyvin jo. Se on ihan mut lämmin on ja se on pääasia. Joo. Hyvin start. Joo. Jaha, ollaanko me ready sit? Yes. Pendelit ylös ja menossa. Nätisti menee kyllä. Ja Joni tulee takaa. Pientä kuoppaa täällä on, ettei oo ihan tasasta keliä. Nyt kun tullaan varmaan kotiin, niin vaan enemmän rynkyttää tai paukkuu. Näytääkö tuo Merimetsosaari? Joo, niin mä meinasin, että käydään kattoo. Kyllä siellä elämää näyttää oleva saaressa. Et kyllä siellä näyttää oleva elämää. Siinä se on se kummitussaari. Siellä on tää on merimetsojen valtaama paikka. Siellä mä pari vuotta sitten, ei on sitä 5 vuotta varmaan sitten kävin ihan maissa, niin siellä oli kyllä niin. Siis tää on ihan hullu paikka. Kato näitä nyt. Nää käppäilee täällä alhaalla. Niillä on pesiä täällä joka puolella ja ihan järjettömän kokoiset pesät. Tuollakin. Tuolla 3, 2. Eikä nää pelkää mitään. Täytyy lähteä hyvin hemmetti, täällä haiseekin. Nää on niinku pieniä pingviinejä. Kato nyt totakin. Hei! Vinkkuu! Tää on loppujen lopuksi aika hienon näköinen saari tältä puolelta. Kato hiekkaranta ja kaikki tässä on. Ei vitsi, niitä on kyllä paljon niitä pesiä. Kato noita alhaalla, ne on ihan järkyttävän kokoisia. Otetaanko viivat? Tonne punaiselle reemarille. Okay. Onko valmista? Mä katson, että mä kuvataan. Sulla on nyt vähän etulyömme asema, kun mä joudun kuvaan. No niin, lähteekö? NYT, nyt! Katolia! Sulla oli hyvä lähtö! Mä nyt saavuttaa. Vai saavuttaako? Kyllä se perkele saavuttaa. Siinä! Minne herra jäi? Mä lähdin vuoraan. Väärään suuntaan lähit. Niin mulla oli kone käännetty. Sulla on 20, mulla on 15-teppanen. Onkohan tää viritetty tää mun vehe? Tai...
Sulla oli aika monen kuorma, kyllä sulla on vesikuorma siellä päällä. Joo, ja oma kuorma. Hyvä kisa oli. Nyt lähdetään syömään, että ei kuorma häviä. Joo, no niin. No niin. Se oli siinä. Kääni. Perille päästiin. Joni pisti paljon tulet meille. Kyllä täällä kelpaa hyvin jo. Ja on lämmintäkin jo. Älä nyt höpötä siinä koko ajan. Kuuliko sä? Pyydän hiljaisuutta, ollaan luonnon Okei. neumassa. Anteeksi. Joo, täällä onks tämmöstä. Mitäs tää on? Vegani. Burssikeitto. Siirrytään borssit alatasolle ja nyt tulee näköjään tuhkaa vähän mausteeksi. Oi. Katoppas Joni. Kato, brisketti. Onks se jälkiruoka? Oh. Tulisuurema makkara. Ja sitten on redkole-salatti ja perunasalaatti. No perhana. Kyllä me noilla pärjätään. Savustamo sponssannut. Maistuuko borskeitto? Hyvin maistuu. No niistä mä meinasin kanssa. Mä luulen, että tähän tunnelmiin on hyvä lopettaa nyt tää video. Me tässä syödään ja sitten me lähdetään vielä saunoon. Pieni saadaan vähän höyryä.